niin. Täällä tuota niin... Oho, nämä kynnet on pelkua. Kalakkiukko soitti, että hän olisi huomea aamuna tulossa niin tähän Kalakkia, että onko siellä paikat valmiina. Noi, siinä auttaa muuta kuin lähtiä. No, tuo on vielä kesäajassa, mutta mitä se nyt on kohta 9 kello. Niin. Oli sitä vähän epäselvää, että kummi se on parempi. Tästä on suora reitti tältä pellolta tuohon tielle. Siinä on vähän tommoista nousua. Ja sitten tuohon vieressä ei siinä olisi muuten hyvää, mutta siinä pitää tehdä semmonen äskirijan muotoinen putke aluksi. Mennä toiselle tielle ja siitä sitten toiselle. On tää takalasi auki. Ei tuosta muuten mitä tää tekee. Ja kyllä kuule helpotti, kun sai kuule molemmat. Mun torvet auki, toisella tuossa oli naapurin tie, niin siihen ei vittu sinne ruutata lumia, niin mä nyt teen kahdelle pellolle paikat, mihin se saa valita, että kumpi on mukavampi. Kumpi on parempi hänen mielestä laittaa ja levittää. Täällä onneksi paljon näytä lunta olevan tällä pellolla ainakaan. Joo, kyllä he lingolla vaan netisti onnistuu. Niin, se on vieläkin pajalla tämä lokasuoja. Mulla on siihen, mä aseisin jo uudet pussulat, mutta pitäis vielä jostain laittaa paikoille. Tää linko, kun laittoi sinne sen uuden laakkerin tuonne taakse, ei sinne ole paljon mitään. Tästä saa vielä tuo ulosoton vaihekeppi korjata. Se on vähän vääntynyt, niin siinä ei saa tuota normi 540 päälle ollenkaan. Oli tuo vaan yhdellä torvella ajoo, niin. Siinä piti ajaa aivan pienimmällä vaihteella. Ei kyllä raktori jakso ihan hyvin tuota niin. Nyt on kyllä sen verran iso vaihe, että... Tuo 25%, missä se on maassa, nyt se meni jo liikaa. Ja kuitenkin kuorma-autolle pitää olla aika hyvin tuota niin rinkoittu, että se pääsee menemään. Että se vaan ajaa. Läjää se levittää. Kato sitä kun käy. Ajaahan lumen pellolta niin. Niin, voi aloittaa maanviljelystä ottaa kevään laitoksi. Tähän tämä jo riittäisi. No, otetaan nyt vielä yhden kerran, niin se pääsee vaikka kääntyy. Jos siltä tuntuu. Kuitenkin joku tulee kommentteihin, että tulee maan palentumaan, kun ottaa lumipeikon. Tästä yksi vetoa. Se on se vetoa.
En tiedä, onko se termostaatti rikki vai mikä, kun tuo aina tuo, ei kahta pykälää korkeammalle näin talavella tunnut lämpö, moottorilämpö nousee. Nämä kyllä puoltaa kuumaa, vaikka mulla on melkein pois päältä tuo. Tähän on varmaan A-alueelle parempi laitta kuin tällä pikku B-llä ajaa. No on tämmönen hyvä pakkaslumi, niin kohtuullisesti. Mutta mulla on vielä tuossa yksi pelto, mä käyn siihen vetähän liittymään puhtaaksi. Näkee ja tietää mihin mennään. Kannattaako tätä kuin kovin paljon yli 5.40 pyörittää? Nyt se pitää jotain vähän erikoisempaa ääntä. Vetiköhän se jonkun paalimuoviin sinne roottoriin? Joo, en tiedä pitääköhän sitä vielä käydä aamulla lyömässä vähän aurakeppejä. Mä kyllä renkahalla kokeilin ihan tuosta reunasta, ei se ainakaan eturengas upottanut, mutta ei se oo kivaa se kalakkirekka sinne vetää se kyleelle. Tänne tien päälle härskisti. Vähän sitä tuli pientä pulveripölyä. Tähän tuosta ihmiset pääsee ajamaan. Ihan hyvä, että ne jää renkahista eli. Joo, elikäs hiina olisi vielä yksi pala. Tääkin on vähän eksoottinen tämä tie, miten se menee tuohon. Pitääköhän mun aluksi tuosta. Tää on sitten vähän kantikkaasti. Tähän rupeaa pitää eksoottista mekkala. Siinä jossakin olisi liittymä, hetkinen. Mutta kyllä ei sitä paljua. Paljua tiedän näin talvella. Ei ku ketään huuata. On niin alas kun se menee ja niin pieni vaihe täältä kun saa ja pellon, niin mä puhallan kuin keskemmälle pellon. Poliis. Niin, koitetaanpa sitten. Nah. Noin, meni. Myy! Sitten peruutetaan linkon usein, kun on sähkötoloa pakkuliutti. Varmasti oikeasti
vitu Exodusta se. Näin, nyt kun tämä on... Kuva auki, niin kyllä muuten ottaa voimaa ihan eri lailla. On mulla pieni paikka. Saattaa olla vähän hassuja kuvakulmia, kun mä kuvaan taaksepäin ja pää katsoo eteenpäin, niin se voi vähän olla. Tää on sattu. No, tässä mä nyt vejään selvän merkin, niin se näkyy, että mikä pala on mikäkin. Eipä täällä tuskin naapurit ainakaan mun peltojahan kovin paljua lanailu. Ai, siitä on joku kelekka mennyt. Nyt tulee hirviä jääpolteja. Voi kukkakin kuolee. Tiedän, no kiinalaakerit, onko ne sen kummentia? Ai, onko se... No niin, tuo on tunnin edellä, vielä ei ole mikään hiljaisuuden aika. Voidaan kuuattaa ja turkua valinsuuttaa niin paljon, kun se sielu siellä. Tähän kalakiukolle källiä vetää tuosta noin, että näyttää, että siinä on liian. Ettei tykittää. Sinne ja miettiä, että missä ne tiivikot. Oi. Joo, no on kyllä justiin tämmönen pipakäytöspellot, niin vähän se ikääriä. Sähän on vähän, että nekään sellaista tuossa, missä on vähän lumipaikka, se ojaa. No, se ei selviä muuta. Ajaamalla ja koittamalla, mistä kohtaa maanpohjasta pystyy. Vielä vähän tuota nurkkaa tuosta pyörittää. Pyörittää, niin tähän luottaa tuo mainiotti. Onne kuitenkin kysyy, että miksi mun ei ollut takaalla siihen kiinni. Täällä on paljon mukavempaa. No, kyllä sitä nyt näkyy. Tuo takalasi on puhistunut. Siinä oli niin kauhea huure, kun mä tänne tulin. Että... Hyvin riittää. En tiedä, mikä tässä temmissä on. Siinä oli paisarisäiliö tyhjä. Mä sit sen löi piriin pintahan ja kahtoi sitten tuonne jäähyttäjähän, niin sekin oli ääriähän myöten täynnä. Ja tämäkin kuitenkin puhaltaa on lämpöä ja luulisi, että jos siellä ilmaa olisi, se ei sieltä tuota niin... Ei toimis kunnolla. Pitäköhän vähän sammuttaa valua, kun ihminen tulee vastaan. Ei sokaasta, kun täysin sitä. Oi voi. Pysyy aika hyvin tää takalasi auki, kun on vähän lämpöä kopiisalla. Tai puhtahana lumesta ei oo heti solskeessa. Ei, en mä osaa ajaa raktorilla takalasi kiinni. No. Kahavat lasista läpi. Voi voi. Oon miettinyt, että olisi hyvä, kun laittaisi renkahat noitten suksien tilalle, kun tuossa jää tommonen
puistirta tää rampu. Tää vetää, et. Vetää, joo. Joo, tuosta vielä ja pikkuinen pisti ottaa. Silleen salakavalla sit tuosta ojaan ramputtaa. Ja käsi väsyyhyn melekosesti. Aika mielenkiintoisessa asennossa saa olla käsi, kun kuvaa taaksepäin. Lonketti, lonketti, se pian kohta pistää. No ei kai, siinä. Heippas. Tämä näillä homma toimii.